Aloitamme nyt. Tänään teema on mikä? Mikä teema on tänään? Ympäristö ja luonto. Joo, me puhutaan säästä. Joo. Teema, viikon teema on kyllä ympäristö ja luonto. Luonto ja ympäristö, mutta aihe on tämä sää. Puhutaan säästä. Joo. Pieni hetki. No niin, ketkä kaikki on täällä? Esimerkiksi Marikona. Kyllä, täällä. Joo. Marikona, katso kuva. Mikä vuoden aika? Tänään on syyskuuta. Joo, tämä. Tässä kuvassa. Joo. Tämä. Mikä vuoden aika? Tämä. Kesä? Ei. Talvi. Ei. Tämä. Kevät. Kevät. No niin, joo, ei kesä, ei talvi. Joo, kevät. Kyllä. Kevät. Joo. Hyvä. Ja sitten tämä, mikä vuoden aika? Mikä kesä. Vuoden aika? Joo, on kesä, kyllä. Kesä, hyvä. Ja tämä, mikä vuoden talvi. Aika? Talvi. Joo, talvi. Hyvä. Syksy. Syksy? Ei. Syksyllä. Syksy, usein. Joo, joo. Syksy. Syksy. Mikä? Joo. Mikä vuoden aika on syksy? On syksy. Joo. Syksyllä. Syksyllä. Milloin? Milloin? When? Milloin? Syksyllä. Joo. Mikä? Mikä? Syksy. Mikä vuoden aika? Syksy. Ymmärrättekö tämän? Do you understand? Milloin syksyllä? Ei? Joo. Hussein. Joo, Vilmaritka. Joo. Marikona. Joo. Ymmärrätkö tämän? Milloin syksyllä? On ehkä milloin alkaa? Ei. Esimerkiksi. Milloin, mitä milloin, milloin sataa vettä paljon, milloin syksyllä, joo. Mikä vuoden aika syksy nyt, onko joo. Syksy nyt, on, joo. Kyllä, okei, okay. Joo, hyvä. Tammikuu, helmikuu, maaliskuu. Mikä tämä on? Tammikuu, helmikuu, mikä? Heinäkuu. Talvi, no. Kuukautta, kuukausi. Kuukausi, joo. Tammikuu on kuukausi, hyvä. Ja heinäkuu, kuukausi. Kuukausi. Kuukausi, joo. Jos on kevät. Jos on kevät, onko tämä tammikuu hyvä? Ei. Ei, joo. Mikä on hyvä? Mikä on hyvä? Joo, tämä. Ja huhtikuu esimerkiksi. Ja huhtikuu ja kesäkuu. Ei kesäkuu. Ei, anteeksi, ei. Maaliskuu. No niin, joo. Eli... Mun mielestä mä tykkään talville. Okei, okay. Joo. Sä tykkäät talvesta. Joo. Joo, joo. Hyvä. Tykkään talvesta. I like joo, talven aikaa ei ole paljon nuhaa tai paljon yskaa. Okay. Ei paljon sairastaa. Joo, ei ole paljon koronaa. Joo. Joo, ehkä, maybe, ehkä. Joo, Hussein, joo, sano kaikke, eli kevät ja
kuukaudet. Usein. Sano. Sano kaikki. Maali. Maaliskuut. Huhtikuu ja toukokuu. Kyllä. Kolme. Kolme kautta. Joo. Maaliskuu, huhtikuu ja toukokuu. Kyllä. Maaliskuu. Kolmas. Kolme kuukausi. Joo. Huhtikuu. Neljäs ja toukokuu. Mikä numero? Viides. Joo. Viides, kyllä. Numero viisi. Hyvä. Okei. No entä kesä? Mikä kuukausi on hyvä? Kesä. Kesäkuu. Joo. Heinäkuu. Hyvä. Elokuu. Joo. Heinäkuu ja elokuu. Entä tammikuu? Onko hyvä? Kesä. Ei. No, ei. Miksi? Miksi ei on ole hyvä? On talvi. Okei. Joo. Kyllä. Kesäkuu. Mikä numero? Kuudes. Kuudes, kuusi. Hyvä. Joo. Heinäkuu. Seitsemäs. Marta. Seitsemäs. Joo. Ja elokuu? Kahdeksas. Kahdeksas. Joo. Kyllä. Hyvä. No entä syksy? Mikä kuukausi on hyvä? Syksy. Syyskuu ja lokakuu. Ja lokakuu ja marraskuu. No niin, kolme. Hyvä. No niin. Joo. No niin, joo. Syyskuu, lokakuu ja marraskuu. Syyskuu, mikä numero? Yhdeksäs kuukausi, joo. Yhdeksäs kuukausi, hyvä. Lokakuu, numero? Kymmenes. Joo, kymmenes kuukausi ja marraskuu? 11 ei. Hyvä, Marikona, kyllä. 11 tai 11, joo, kuukausi. Kyllä. Ja talvi vielä. Talvi. Joulukuu. Joulukuu. Tammikuu. Helmikuu. Ja helmikuu. Joo. Tammikuu, mikä oli se numero? Ensimmäinen kuukausi. Kyllä. Numero yksi. Joo. Marikona, kyllä. Ensimmäinen. Yes. The first. Joo. Okei. Okay. Helmikuu? Toinen. Numero kaksi. Joo. Ja joulukuu? 12. On 12. Hyvä. Selin Marikona, kyllä. 12 tai 12 kuukausi. No niin. Nyt kaikki. Mikä kuukausi tai vuoden aika on hyvä, Marikona? On toukokuuta. Toukokuu on hyvä. Kesäkuu myös. Joo. Okei. Okay. Miksi toukokuu? Miksi tämä toukokuu on hyvä? Sä tuli kevät. Okei. Okay. Joo. Ei tule. Kevät loppuu. Okei. Okay. Joo. Kyllä. Joo. Maaliskuussa kevät alkaa. Joo. Joo. Huhtikuussa on kevät ja sitten toukokuussa kevät loppu. Joo. Kesä alkaa sitten. Joo. Okei. Okay. Hyvä. Entä sitten Nadia? Nadia, onko Nadia täällä? Ei. Okei. Okay. Nur, tervetuloa. Tervetuloa. Joo, mitä kuuluu? Hyvä kuuluu. Hyvä kuuluu. Mikä on hyvä kuukausi? Mielestäni kesäkuu. Kesäkuu, joo. Miksi? Sä mä tukkaan aurinko.
Okei. Okay. Mä tykkään mistä? Aurinkosta. Aurinkosta, kyllä. Hyvä. Ja on kesä. Tykkäätkö sä kesästä, Nur? Joo. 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 Okei. Okay. Hyvä. Kiitos. Ja minä kysyn vielä vaikka Nusratilta. Nusrat. Moi. Ei, Nusrat ei. Ehkä ei halua puhua nyt. Suma. Moi. Moi. Suma. Joo, mitä kuuluu? Hyvä. Hyvä. Joo. Joo. Mikä on hyvä kuukausi? Kesäkuu. Kesäkuu. Joo. Miksi? Koska Suomessa on paljon kulma. Kesällä vähän kuuma, koska minä tykkään. Joo. Mistä sä tykkäät? Mistä kuuma. Sä tykkäät? Mutta kesäkuussa ei. Ei ole kuuma. Onko? Joo. Lämmintä. Joo. Joo, lämmintä, mutta ei, ei ole kuuma. Ehkä no. Ei, no kuussa on kuuma. Joo, heinäkuussa voi olla kuuma. Joo, heinäkuussa. Joo. Mistä sä oot kotoisen, Suma? Onpa Intia. Intiasta? Joo. Joo, okei. Okay. Onko Intiassa kuuma kesällä? Joo. Joo, kuuma, paljon kuuma. On. Entä talvella? Talvella. Ei paljon kuumaa. Kuuma. Joo. Myös. Talvella myös. Kuuma, Intiassa. Okei. Okay. Kuinka monta astetta? Minä ajattelen noin 30. Lämmintä, niinkö? Joo. Talvella? Talvella myös. Oho. Okei, okay. Entä kesällä? Kuinka monta astetta Intiassa? 45-6. Okei, okay. Okei. Okay. Eli Intiassa ei ole talvea? Vähän paikallaan talvi, mutta ei koko Intiassa talvi. Joo. Ei koko Intiassa, okei. Okay. Joo. Okei. Okay. Vain yksi tai kaksi. Kyllä. Nyt ymmärrän. Yes. Joo. Okei. Okay. Hyvä. Kiitos. No niin. Onko tämä ok kuukausi ja vuoden aika? Onko okei? Okay? On. Joo. On. No niin. Joo. Hyvä. Puhutaan lisää. Puhutaan nyt vähän säästä. Eli talvella. Talvella. Millainen sää on talvella täällä Suomessa? Millainen sää on talvella? Kuuma. Joo, okei. Okay. On kylmä sää. Joo, okei. Okay. Puhu lisää. Sataa lunta paljon. Hyvä. Sataa lunta paljon. Hyvä. Puhu lisää. Jos esimerkiksi -30 astetta, mikä sana? Lämmintä. Ei lämmintä. Joo, kuulma. Anteeksi, pakasta. Pakasta, kiitos, Nusrat. Joo, kyllä. Joo, on pakasta. Pakasta, esimerkiksi -30 astetta. Joo, tykkäätkö sinä? Tykkäätkö sä? Onko tämä hyvä? Ei. Suma? Ei. Joo. Jos on vielä lunta, joo, ok, mutta jos ei ole lunta, on pakkasta paljon, ei hyvä. Joo, entä sitten tuuli? Tuuli. Joo, tuuli, ei hyvä. Ei,
ei, tuuli, eli talvella, jos tuuli ja lunta sataa, mikä sana, tuuli, kova tuuli, kova, strong wind, kova tuuli ja lunta sataa. Mikä sana? What is the word? Kova tuuli ja lunta sataa. Onko lumimyrsky? Hyvä Selin, kyllä on. Lumimyrsky. Joo, lumimyrsky. Hussein, onko uusi sana? Joo, uusi sana. Joo. Okei, joo. Eli lunta sataa, lumi, lunta sataa ja kova tuuli. Joo, lumimyrsky Suomessa. Onko lumimyrskyä Suomessa? Onko? Joo, on. On. Talvella, kyllä. On joskus, sometimes, kova tuuli, joo, tai on tuulista, ulkona on tuulista, on kova tuuli, tuulista, joo, on lumimyrsky, kyllä. Okei. Kuka tykkää talvesta? Kuka? En tykkää. Joo. Mistä sä et tykkää, Hussein? Minä tykkään talvilla. Ai voi ei. Tykkään mistä? En tykkää mistä? Hussein, mistä sä et tykkää? Talvista. Joo. Hussein. Koska valmista ovat. Talvesta, hyvä. Joo. Mä en tykkää. Talvesta. Mä en tykkää mistä talvesta. Joo. Miksi, Hussein? Hussein, miksi? Miksi? Joo. Miksi sä et tykkää talvesta? Koska... Kännykkä siellä, anteeksi. Joo, koska? Tosi paljon kulma. Okei, joo. Koska on liian, ehkä, too cold. Joo, liian kylmä. Joo, okei. Mistä sä oot kotoisen, Hussein? Afrikasta, Eritrea. Afrikasta, joo. Onko siellä talvi? Ei. Ei. Kesä, aurinko väistää. Aina kesä, joo. Aina kesä, joo. Siksi, that's why, siksi sä et tykkää talvesta. Joo. Hussein, lue nämä kaikki. Okei. Okay. Kiitos. On kulmassa. Ja sata lunta paljon on pakasta -30 astetta. On kova tuli, on tuulista, on lumi mermiskulle. Joo, lumi myrsky sana. Lumi myrsky, joo. Mitä tämä tarkoittaa, Hussein? Lumimyrsky. What does it mean? Mitä se tarkoittaa? Kova tuli lunta sataa. Hyvä. Joo, lunta sataa ja tuuli yhdessä. Niin. Together, yhdessä. Joo, lumimyrsky. Hussein, kiitos. Oli Bobi. Kiitos. Hyvä. Okei. Seuraava sitten olisi tämä kevät. Millainen sää on keväällä? Kuka puhuu?
Suma? Joo, vuohon aurinko paistaa. Joo, minä kirjoitan. Aurinko paistaa, kyllä, vähän. No, joka päivä melkein. Joo, aurinko paistaa, okei. Okay. Joo. Lehdet mene pois. Kevät. Keväällä. Kevät. Ei alkaa tulla. Ei, kun tulee uusia lehtiä. Joo. Tulee joo. On joskus tuli. Okei. Okay. Joo, mutta kyllä, okay. Voi olla sataveita joskus. Joo, joskus tuulee. Joo, pieni hetki. Tuulee, yes, hyvä. Mitä vielä? Joskus. Sataveita voi olla. Marikona, kiitos. Joo, joskus sataa vettä. Joo, tai vettä tai mitä muuta sataa? Talvella lunta, okei. Mitä muuta sataa? Lunta, vettä, okei. Räntää, joo, joskus sataa räntää. Mitä se tarkoittaa? Apua. Joo, sataa vettä ja sataa lunta sama. Joo, molemmat. Kyllä, joo, vettä ja lunta, kyllä, yhdessä. Tai märkää lunta, joo. Okei, okay. Joo, sataa räntää. Hyvä. Mitä lumi? Mitä? Pois, voi. Mikä sana? Selin? Joo, lumi. Ehkä lumi sulaa. Sulaa, joo. Lumi sulaa, kyllä. Lumi sulaa. Tai voit sanoa lumet. Lumet, kaikki. Lumet sulaa. Joo, hyvä. Ja mitä linnut? Tässä on lintu. Mitä linnut tekee? Mitä linnut tekee? Mitä sinä kuulet esimerkiksi, kun olet metsässä? On lintuja. Mitä kuulet? No, Selin. No, en tiedä. Ehkä linnut laulavat, ehkä. Joo, kyllä. Joo, tai puhekieltä linnut laulaa. Joo, laulaa. Joo, linnut laulaa, kyllä. Linnut laulaa esimerkiksi. Mutta tämä on niin kuin merkki, että on kevät. Sign. It is spring. Joo. Joo. Merkki, että se on kevät. Okei. Okay. Onko kevät hyvä Suomessa? Onko Suomessa hyvä kevät? Ei? On. On. Joo, on. Kyllä. Kuka tykkää? Kuka tykkää kevästä? Hussein tykkää. Joo, puhu Hussein. Sano. Mä tykkään kevästä. Missä? Kevästä. Joo, mä tykkään kevästä. Joo, miksi? Hussein. Koska? Linnut laulaa. Koska lumi sulaa. Miksi Hussein? Ei Hussein, ei. Miksi? Joo, oli, koska... Joo. Lunta. Joo. Sulaa.
Sulaa. Lunta sulaa, joo. Joo. Koska lunta sulaa ja aurinko paistaa. Joo, on lämmintä, niinkö? On lämmintä. Lämmintä. Joo. Hyvä. Kevät on hyvä, kyllä. Okei. Ja sitten seuraava. Tämä. Kuka tykkää tästä? Kuka tykkää? Kuka tykkää kesästä? Minä tykkään kesästä. Kuka? Minä. Kuka sä olet? Nur. Nur. Joo. Joo. Okei. Puhu Nur. Puhu. Mä tykkään. Mä tykkään kesästä. Miksi? Miksi sä tykkäät kesästä? Koska on lämmintä. Joo, nyt mä kirjoitan hetkinen, koska on tosi lämmintä. Joo. Joo, lämmintä tai kuumaa. Kyllä. Joo, kuuma. Okei. Okay. Millainen sää on kesällä, Nur? Millainen sää on kesällä? Millainen sää on? Joo? On aurinko paistaa ja lämmin. Aurinko paistaa, joo. Ja? Ja kuumetta ja lämmin. Joo, on kuumaa. Joo, on kuuma. Tai on lämmintä. On lämmintä. Kuinka monta astetta? Kuinka monta astetta? Luulen 25 tai 20. Esimerkiksi. Joo. Esimerkiksi 25. Mikä joo. Sana? 25. Mikä sana? Joo. Se on helle. Kyllä. Kiitos, Ellen. Joo, on helle. On helle. 25. Joo. Entä plus 15? Onko helle? Onko? Ei ole. Ei ole. Joo. Hyvä. Kiitos, Selin. Kyllä. Onko joo. Tämä vaikea? Is it difficult? Onko vaikea tämä? Ei. Ei, joo. Mitä tässä kuvassa? Palomies. Palomies. Ja... Miksi? Tulipallo. Ei. Tulipallo kotona. Esimerkiksi tulipallo metsä. Kotona. Metsä. Palo. Kyllä. Mitä metsä? Kiitos, hyvä. Metsäpalo. Joo. Metsäpalo. Joo. Eli metsäpalo. Metsä palaa. Joo. Mitä tapahtuu? Joo. Metsä palaa. Tämä on metsäpalo. Kyllä. Joo. Onko Suomessa tämä? Onko Suomessa tämä? Ehkä on, mutta mä en tiedä vielä. On. Voi olla. On. Totta kai. On. Joo. Voi olla. Kyllä. Kyllä. Jos on kuuma ja monta päivää. Joo. Monta päivää. Many days hot. Okei. Okay. Ja sitten joskus
metsä palaa. Joo, joo. Se on niin kuin luonnon katastrofi. Kyllä. Entä Intiassa? Joo. Onko metsäpaloja? Joskus tapahtuu. Joskus, joo. Joo. Tällainen luonnon katastrofi. Kyllä, kyllä. Joo, okei, okay. Hyvä. Seuraava, katsotaan tätä kuva. Syksy. Millainen sää on syksyllä? Millainen sää? On kylmä, sata veitä paljon. Joo, ehkä ei kylmä. Viileä. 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 Joo. Ei kylmä, ei lämmintä. Viileä. Vähän kylmä. Joo. Selin. Joo. Joo. Viileä. Okei. Viileä, eli vähän kylmä. Joo, ei paljon, ei viileä. Okei. Tuuli. Joo, paljon. Joo. Mitä? Mitä? Puhu. Mitä? Tuuli. On. Mitä? On. On tuulista. Tuulta. Joo. On tuulista. Kyllä. Tai tuulee. Joo. On kova tuuli. Joo. Jos ei, ei kova. Mikä sana? Ei kova. Ei kova. Mikä sana? Kova tuuli, paljon. Tuulee paljon, okei. Okay. Jos ei paljon. Who knows? What is the word? Weak. No? Selin, ei? Heikko. En muista, oliko se heikko? Heikko, kyllä. Joo. Heikko. Heikko. Eli vähän tuulee. Vähän. Ymmärrätkö sä Hussein ja Suma ja Nur ja kaikki? Joo. Joo, Marita. Heikko. Okei. Okay. Mitä tarkoittaa heikko? Mitä? Heikko? Vähän. Vähän mitä? Mitä vähän? Lunta sataa. Tuli. Vähän tuulee, joo. Vähän tuulee, kyllä. Heikko tuuli, joo. Joskus on heikko tuuli, joo. Okei, entä tässä kuvassa, mitä sä näet? Sataako lunta? Sataako lunta? Sataa vettä. Joo. Paljon vai vähän? Paljon. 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 Joo. Mikä sana? Sataa vettä paljon. Mm-hmm. Sataa vettä paljon. Mikä sana? Sataa vettä paljon. Ei? Tulva? Ei. Tulva on luonnon katastrofi. Tulva, ei. Tulva katastrofi. Eli tämä, sinä puhut. Hyvä sana, runsaasti. Runsaasti. Eli sata vettä runsaasti paljon. Runsaasti. Onko uusi sana? Is it a new word? Yes, okei. Okay. Joo. Sata vettä runsaasti. Mitä tarkoittaa runsaasti? Mitä tarkoittaa? Sata vettä paljon. Hyvä, kyllä. Runsaasti paljon. Joo. Tai kaatamalla.
kaatamalla sinä puhut. Sataa kaatamalla. Joo. Paljon. Paljon. Okei. Suma, Nur, Nadia, Nostra. On, joo. Eli tämä ja tämä. Paljon. Joo. Joo. Kuka lukee? Hussein, lue. Lue tämä. Okei. Okay. Saatte vettä paljon. Saatte vettä runsaasti. Runsaasti, sana. Runsaasti, joo. Hyvä. Ja tämä? Saatte kattimella. Kaatamalla. Kaatamalla, joo. Kaatamalla paljon, joo. Joo, okei, okay. Hyvä. Eli syksyllä. Missä sä asut, Hussein? Missä asut? Nurmassa, Vantalla. Joo, okei. Okay. Sataako siellä nyt? Joo, sataako vettä? Sataa vettä paljon. Okei, okay. Eli? Sataa vettä runsaasti. Joo, joo. Jo. Kyllä, kyllä. Tai kaatamalla. Okei, okay. Hyvä. Jo. Hyvä, kiitos sulle paljon. Ja vielä yksi juttu. Eli oli tämä. Hyvä. Joo, yksi juttu. Kuka lukee? Nur, haluatko lukea? Minä. Sanat. Lue, ole hyvä. Kuka? Joo? Minä, Suma. Joo, Suma, lue. Selkiä pilvistä, puoli pilvistä, sadetta, lumisadetta, ukkosta. Joo, okei. Okay. Eli me puhutaan esimerkiksi on selkeä. Joo, on selkeä. Ymmärrättekö tämän sanan? Do you understand this word? Joo, on selkeä. Joo, eli ei. Mitä ei? Ei ole pilvistä. Joo, ei. Selkeä, ei pilvistä. Ei ole. Okei. Okay. Tai sinä puhut, on pilvistä. On pilvistä tänään. Joo, pilvistä. Mikä tämä on, tämä? Cloud. Pilvi. Joo, se on pilvi. Kyllä, ja sinä puhut, on pilvistä. Missä sä asut, Suma? Espoossa. Espoossa. Onko pilvistä siellä nyt? Ei, sataa vettä nyt. Joo, sataa vettä. Sataako kaatamalla? Joo. Joo, paljon. Okei, okay. Onko pilvistä siellä? Joo. On pilvistä. Okei. Okay. Joo. Joo. Ja jos vähän pilvistä, sitten on puoli pilvistä. Joo, on puoli pilvistä. Sinä puhut, on puoli pilvistä. Joo. Välillä aurista. Joo. Eli on pilvistä, okei, okay, mutta välillä aurinko paistaa. Joo. Vähän pilvistä. Onko okei? Okay? Joo. Okay. Yes, hyvä. On sadetta, vesi sadetta. Vesi sadetta. Kuuluuko? Mun internet ei ole tosi hyvä. Joo. Okei. Okay. Jos paljon. Mitä puhut? Paljon. Sataa vettä paljon. Kaatamalla. Mitä sinä puhut? Sataa. Kaata. Malla. Hyvä, kiitos. Joo, kyllä. Kattamalla. Sataa kaatamalla. Joo, paljon. Hyvä.
Okei. Okay. Yes. Ja runsaasta. Runsaasti, kyllä. Kiitos. Runsaasti. Suomalainen tykkää puhua säästä tosi paljon. Joo, kyllä. Entä tämä? On lumi sadetta. Joo, vesi sadetta, lumi sadetta. Lunta sata. Eli sinä puhut on lumi sadetta. Lunta sataa. Joo. Sataako lunta nyt siellä? Nur. Sataako lunta nyt? Joo. Joo. Missä sä asut? Vantaalla. Joo. Nyt Vantaalla. Sataako lunta? Joo. Nyt. Ahaa. Okei. Okay. Ehkä vettä, ei? Joo, jos sata vettä, joo. Ei lunta. Okei, okay, okei. Okay. Joo, mitä ei? Mitä ei? Lunta ei? Lunta ei, mutta sata vettä on. Joo. Miten sinä puhut oikein? Lunta ei? Mitä ei? Ei? Ei sata. Ei sada. Hyvä. Joo. Lunta. Ei sada. Joo. Vantaalla nyt. Lunta ei sada. Kyllä. Sata vettä. Hyvä. Ja tämä vielä on ukkosta. Ukkosta. Joo. Missä Nusrat, missä sä asut? Nusrat ei kuule. Ootapa pieni hetki, mä katson. Onko täällä kuka? Marikona, missä joo. Sä asut? Vantaalla. Vantaalla, okei. Okay. Onko ukkosta siellä? Ei. Ei, nyt ei. Okei. Okay. Sataako vain vettä? Sata vettä, joo. Sata mutta vettä. Ei paljon. Joo. Sataako räntää? Nyt. Ei. Mitä ei? Ei? Ei sata räntää. Ei sada, joo. Ei sada räntää, okei. Okay. Onko selkeää siellä Vantaalla? Ei, ei ole selkeää. Joo, ei ole selkeää. On pilvistä. No niin, hyvä. Joo, kiitoksia, kyllä, hyvä. Joo, eli ihan perusasioita me opiskeltiin tänään vähän. Joo, perusasioita. Kyllä, kiitos. Ja me nähdään ensi perjantaina. Kiitos. Joo, ensi perjantaina nähdään ja puhutaan säästä taas ja vaatteista. Joo, puhutaan vielä vaatteista teidän kanssa. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Hyvää viikonloppua. Mukava viikonloppuna. Nähdään. Joo. Kiitos. Hei. Kiitos. Moikka. Moi.